Terve, mä oon Niko Kivelä ja mä osaan kertoa tarinan niin, että se on hauskaa. Tervetuloa tänne Mikko Kosonen ja Osaajat podcastiin Sonic Pump Studioille ja lämpimästi tervetuloa Niko Kivelä. Kiitos. Ja mulla ei ole tapana täällä tehdä sellaista, tässä on hänen CV:nsä tyyppistä introa, vaan mä esittelen sulle tämän kitaran, jonka mä oon tuonut vartavasten sua varten omasta kokoelmastani. Ja miksi mä oon valinnut just tämä kitara? Tämä on tämmöinen 60-luvun lopun Ampeg Dan Armstrong plexikitara, eli tuollainen niin kuin se näyttää lelulta, mutta se on ihan kunnollinen sähkökitara. Mä en tarkoita, että sä näytät lelulta. Sori, tuli vähän silleen. Eikö joo, koska sä näytät lelulta, niin mä valitsin ton. Ja sitten sanoppa jotain hauskaa. Ei, vaan se on ihan erittäin seriöisi. Ensinnäkin mä näen ton ehdottomasti niinku rockikitarana. Ja sä oot niinku rockijätkä. Ja sen mä tiedän erittäin hyvin jo meidän yhteisistä musajutuista ja sun niinku musataustasta. Toi niinku rockikitara. Keith Richards on soittanut tuollaisella, Dave Grohl tunnetusti soitti tuollaisella yhdessä vaiheessa Foo Fightersia. Ja toi on erittäin rouhea rockikitara, mutta sitten just toi läpinäkyvyys tossa, niin mä jotenkin yhdistän sen suhun sen takia, että sun komiikka on semmoista niinku läpinäkyvyyden komiikkaa. Eli itse asiassa sä puhut niinku ihan aidosti itsestäsi sun komiikassa. Ja se on musta tosi hurmaavaa ja kiinnostavaa. Ja mä ajattelin, että se voisi olla jopa semmoinen niin kuin eka asia, miten lähestyä tätä. Mua kiinnostaa se toi stand-upin mekaniikka ihan hulluna, mutta varmaan tosi monilla ihmisillä on eri tapa lähestyä tätä. Mä tiedän, että on eri tapa lähestyä, mutta sulla se on tämmöinen läpinäkyvyyden kautta tuleva huumori. Mutta sen takia just tää kitara on nyt niin kuin sinä tämän seuraavan tunnin ajan, tai mun silmissä, mun kitaroista. Aika siistiä. Kun mä tulin tähän huoneeseen, niin mä katsoin tätä kitaraa. Ja sitten mä ajattelin, että toi on niinku tommoinen koristekitara, että se ei niinku oikeasti soi. Se oli mun ensimmäinen ajatus. Joo. Niin sitten nyt mä heijastan itseäni siihen, että niin, että sä oot seinäruusu. Niin, ei kun semmoinen, tiedätkö koomikkona ja ehkä muutenkin ihmisenä on semmoinen monesti semmoinen, että otetaanko mun niinku tosissaan. Niin. Niin silloinhan tää osuu aika hyvin. Että mun ensimmäinen ajatus oli, että soikohan toi. Mutta sitten pitääkin yllättää, että se soi niinku perkeleen hyvin. No mutta tästä sä veit tämän syvemmälle tämän mun kitara-aloituksen, koska nyt sä rupesit reflektoimaan itseäsi sen kautta ja se on todella kiinnostavaa. Ja toi kitara usein aiheuttaa semmoisen reaktion ekana just, että onko toi oikea kitara. Toi ei varmaan ole oikea kitara. Ja sitten kun se laittaa vahvistimeen ja ihmiset kuulee, että sieltä tulee erittäin rouhea rockisoundi, niin se onkin sille, että Herra Jumala. Ja sitten se muuttaa itse asiassa kokonaan sen, että sitten se läpinäkyvyys muuttuukin semmoiseksi taikatempuksi yhtäkkiä sille, että Herra Jumala. Ja sehän on semmoinen showstopper myös silleen, että kun tonkaan tulee lavalle, niin sä tiedät jo, että jengi pysähtyy. Niin. Että silleen, että what? Ja toi on makea. Outo ja kaunis. Vähän niin kuin koru. Niin. Ja onhan se outo, mutta niin on sun ammattikin. Onhan se nyt yksi oudoimpia ammatteja. On se varmaan kyllä kieltämättä. Vaikka itselle se on vaan ammatti. Totta kai se on sulle ammatti, mutta jos mä ajattelen, niin kun mäkin olen ollut viihdealalla 25 vuotta töissä ja siellä on aika paljon outoja ammatteja, niin kyllä toi on musta niinku ihan se on yksi oudoimpia ja B, toi on musta niinku kuninkuuslaji. Mä oon ainakin tästä sulle puhunut. Toi on musta niinku semmoinen niinku absoluuttinen viihdyttämisen kuninkuuslaji, koska sulla ei ole mitään muuta kuin se sun läppä, jonka tehtävä on karrikoiden niin kuin vaan naurattaa teoriassa. Sehän ei ole vaan naurattamista, siellä herää hirveästi kaikkia tunteita, niin. Sitten kun se onnistuu. Itse mietin sitä niin, että toki siihen on mennyt pitkä aikaa, mutta nyt mä mietin niin, että onneksi siellä on vaan se. Onneksi siellä on vaan se yksi asia. Ja tietenkin alussa, kun siellä on vaan mikrofoni, eikä sä et pääse mihinkään suojaan, niin se oli semmoinen myös, minkä takia alkoi tekemään sitä. Eli sä et ole myös riippuvainen kenestäkään muusta. Sä et ole riippuvainen toisten ihmisten päätöksistä tai mielipiteistä varsinkaan.
Ja sehän siinä niin kuin se oli se lähtökohta, minkä takia itse milloinkaan tuli edes mieleen kokeilla tämmöistä lajia. Oli se, että teatterissa mä huomasin, että mä en saa niin kuin itsestä mitään irti. Mä ajattelin, että teatteri on maailmana sellainen, että kaikki aukeaa. Sä meet niinku huoneeseen, jossa on vaan mustaa, mutta kun sä luet sen näytelmän, niin sä näet niinku vaikka Ateenan sun ympärillä. Mutta mä en osannut sitä. Tai mä en pystynyt siihen, koska tietynlaisia sääntöjä oli niin paljon. Ja mä luin tietenkin itse ne säännöt. Mm-hmm. Mutta se, että kun ohjaaja sanoi jotain tai näyttelijä sanoi jotain tai joku jotain, niin se rajasi multa pois sen Ateenan ympäriltä. Ja sitten kun mä kuulin, että on tämmöinen stand-up-laji, niin mä ajattelin, että tossa voisi muuten olla se, että kukaan ei sano mitään, niin sitten sä voit niinku avata. Luuletko, että sä olisit lähtenyt stand-upiin ilman sitä teatterivaihetta? Oliko sillä semmoinen merkitys, että sä sitä kautta niin kun sait sen, varmaan sulla joku esiintymishimo on ollut sit koko ajan jollain tavalla, mutta just toi tommonen puheilmaisu niin ilman esimerkiksi bändiä. No ensinnäkin konkreettisesti se oli tosi tärkeää, koska siellä Lahdessahan esiteltiin mulle stand-uppi koulussa. Mutta muutenkin niin saattaa olla, että siellä on merkittävä syy sen takia, että jostain syystä siinä tuli semmoinen itsetunnon piikki. Tiedätkö, niin kuin kaikki oli mahdollista. Mm-hmm. Ihan mitä tahansa, mitä mä teen, niin se tulee onnistumaan. Että mä niin kuin jotenkin näin vaan, että mä teen tästä itselleni ammatin, vaikka mä en tiedä, mistä olisi kyse. Stand-upista. Joo, stand-upista. Just niin. Ja se tuli varmaan just sen takia, koska mä näyttelin siellä ja sitten kaikki oli niin kuin topissa, tiedätkö? Niin. Tuntui, että mä osaan asioita ja mä en oikein tiedä, että onko se sitten, no sitähän ei voi tietää sitä toista tarinaa, mutta luulen, että sillä on iso merkitys. Ja varsinkin, että mä näin sen. Nyt mun ei tarvitse miettiä näistä puolta. Niin, mulla tuli mieleen, että jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin iso osa näyttelijäkoulutuksesta liittyy siihen, sulla on muuten vähän pieni parta, jos sä et halua vaikuttaa vanhalta ihmiseltä, niin sä voit parra. Se vaan tippuu sulta yhtäkkiä. Haluatko sitä? Noin. Joo. Kiitos. Katsot huumorihommaa. Niin iso osa sitä näyttelijäkoulutusta on myös semmoista oman häpeän kohtaamista ja kestämistä. Eli kun siinä pitää esittää toista ihmistä ja tehdä vaivauttavia asioita, joka on mulle aina ollut semmoinen niin kuin just näyttelemisessä sellainen se isoin kynnys. Just se, että se tavallaan on kiehtonut mua tosi paljon, niin varsinkin nuorempana kiehtoi ihan hirveästi, mutta mua vaan hävetti niin helvetisti ja jotenkin vaivautti se. Mutta se ihminen, joka käy sen koulutuksen läpi, joutuu kohtaamaan sen. Ja jos jossain ihmisiä hävettää, niin varmaan ekoilla stand-up-keikoilla, koska se on niin uskomattoman paljas se tilanne. Se on varmaan näin, mutta sehän on juuri se, mitä siinä niin kuin tietyllä tavalla haetaan. Eli jos sen pystyykin kääntämään, mulla oli etuna se, että ihminen, joka mua ohjasi siinä alussa, niin kuin oikeastaan ohjas oli Jari Juutinen, teatteriohjaaja, niin se sanoi, että puhu jostain tunteesta, mikä sulla on. Ja sitten mulle tuli siis mun ensimmäinen juttu, jonka mä kerroin, koska oli ujosta pissasta. Mm-hmm. Ja sehän oli juurikin sitä, että niin kuin hävettävä asia mennään. Ja silloin se käännäkin sitten niin, että kun sä olet puhumaan, niin sä huomaat, että ihminen alkaa kuuntelee. Just niin. Kun sä puhut omasta häpeästä. Mutta silloin mä luulen, että se on kato etu, kun sä puhut siitä häpeästä. Jos sä yrität olla jotenkin kuninkaana siellä, mutta se komiikka ei toimikaan, niin silloinhan se häpeä on niin kuin negatiivista. Joo. Tässä kohtaa, kun sä puhut häpeästä, niin se on semmoinen niin kuin, nyt kun sitä miettii, niin sehän oli hyvä lähtökohta tehdä. Koska siitä siinä haettiinkin. Niin silloin se ei vaivaannuta. Siis siis toi oli tuonne win-win. Että sä niinku käänsit sen heti sen koko stand-upin mun mielestä isoimman problematiikan, just sen häpeän kohtaamisen. Sä käänsit sen suorastaan aiheeksi siinä. Sä teit sen näkyväksi ilman, että sä kuitenkaan teit sit liian semmoista vaivauttavaa itsessään, että se oli silleen, että mua vaan nolottaa olla täällä. Vaan just, että valitsee jonkun tommosen noin, sä sanotit sen. Ja se on musta säilynyt oltiin katsoa silloin syksyllä sun uskomaton show, niin sehän on, se niinku läpi sen shown kertoo koko ajan niinku tosi susta itsestäsi hyvin niinku verevästi ja välillä hyvin niinku koskettavastikin. Ja just usein sä kerrot asioita, jotka on noloja ja jotka niinku on hävettänyt sua, jotka niinku tavallaan vähän semmoisia tällaisia näin.
Mutta sehän niinku tunkeutuu sitten taas kuulijaan ihan niinku eri tavalla. Et se on varmaan, tajusit se sitten heti, että tämä lähestyminen toimii. Joo, koska se oli niinku, jotenkin niinku vitsin kertominen ei ole minua. Mä rakastan kertoa vitsejä, mutta mä en niinku muistan niitä. Mutta mun mielestä sellaiset niinku, sanotaanko tyhmät vitsit on todella viihdyttävää. Koska silloin se rentoudut. Kertoja rentoutuu ja kuulija rentoutuu. Mutta sitten stand-upissa, kun sä voit oikeastaan puhua mistä haluat, kunhan sä saat ihmiset nauramaan, niin se oli jotenkin mahtavaa aloittaa niinku se tarinan prosessi sillä, että itselle tulee tunne. Ja monestihan se on niinku negatiivinen. Se, mikä me tunnetaan niinku vahviten, on monestikin niitä, mitkä menee niinku pieleen tai mitkä on surullisia. Niin silloinhan ne jutut tulee sieltä, mitkä menee pieleen tai on surullisia. Se on niinku semmoinen luonnollinen. Ja silloin sitä tunnetta ei tarvitse hakea. Se tunne on sulla koko ajan siinä kertomuksessa ja sun ei tarvitse muistella mitään, koska se tunne muistaa sen tarinan. Sitten pitää vaan miettiä, että miten mä saan ihmiset nauramaan tällä. Joo. Ja se on sitten se duuni siinä. Mutta se selkeästi, mä haluan vähätellä, mutta se tuntuu, että se tulee sulla suht vaivattomasti. Se, että sä löydät sen hauskuuden siitä tunteesta. Tuo on musta tosi hienosti sanottu just toi, että kun se tunne on, niin sä tiedät, että se potentiaali on siinä jutussa. Joo. Ja sit sä niinku kalibroit sen silleen, että hauskin tapa kokea tää on toi. Ja sen sä jotenkin, tuntuuko susta, että sulla on niinku lapsesta asti ollut se semmoinen joku sellainen vaisto siitä, että tää naurattaa mua tällä tavalla. Tuntuu, että jotkut ihmiset on sellaisia, että ne löytää aina sen huumorin siitä kipeästä tunteesta. Ehkä mieluummin pakkomielle. Niin. Elikkä siis, en tiedä vaistosta, mutta se, että haluaa saada tilanteen aina positiiviseksi. Se on varmaan semmoinen lapsuudesta asti. Mun oma isoisä oli semmoinen taitava hahmo siinä, että aina kun joku vaikka nahisteli tai tappeli, siis sanallisesti, niin se alkoi laulaa siitä tilanteesta. Just niin. Ja mä en ikinä ajatellut sitä ennen kuin vasta, kun mä olin 15 vuotta tehnyt komiikkaa, että herra, se on varmaan tullut sieltä se semmoinen tarve saada tilanne toimimaan huumorin kautta. Ja saada niinku tilanteessa kaikilta paineet pois. Että mä en tiedä, onko se niinku tosiaan taitoa vai onko se niinku vaan pakko saada niinku käännettyä se huono tilanne hyväksi. Tuonhan voisi ajatella myös niin päin, että se on sellaista myös niinku tunteiden repressiota, että sitten ollaan, että on joku vähän kiusallinen tilanne, on vähän niinku ankaria tunteita, niin vesitetään se, mutta sitten myös pyyhitään se pois. Ehdottomasti. Eli että suljetaan se pois. Ja musta tuntuu, että sulla ei kuitenkaan ole, että jos sun verenperimässä on tullut tollainen, että mieluummin lauletaan, kun puhutaan niistä vaikeista tunteista, niin säkin nauratat, mutta sä jotenkin säilytät silti ne tunteet siinä. Niin. Koska eihän sitä saa nollata sitä sun omaa aihetta, vaan sitähän pitää nostaa, että miten tärkeä se on. Niin se on ihan totta. Tuossa on vähän ristiriita itse asiassa, koska tietyllä tavallahan arkea se on just sitä vesittämistä, mutta taas lavallahan se on sitä, että sitä nostetaan sitä ongelmaa. Että sä et pakenekaan sitä kipeätä tunnetta ja sitä häpeää. Että se ei ole sillä, että pilipale pim pam pom ja sitten ei enää puhuta siitä. Tämä käsiteltiin jo. Mä nauratin teidät jo pois tästä ajatuksesta ja nyt seuraavaa juttua. Vaan että itse asiassa se nauraminen auttaa käsittelemään sitä ihan oikeasti sitä tunnetta. Kyllä. Auttaako se sua niin kuin yhä myös sun omassa niin kuin elämässä? Tai onko tämä prosessi, joka on sun, tai liittyy tähän läpinäkyvyyteen, jos sulla tulee niin kuin vaikea tilanne vastaan, niin ainakin jotkut sun niin kuin tarinoista, mitä meillä on ollut yhteinen bändi, missä oli myös stand-upia ja sä kerroit juttuja, niin sä kerroit niin kuin todella rankoista hetkistä sun elämässä, jossa niin kuin ihmiset ei keskimäärin ehkä ajattele sitä tilanteen humoristisuutta. Ehkä voi jälkikäteen just, mutta jos ajatellaan semmoista tilannetta, että sä oot puhunut siitä, että sä vaikka makaat jossain suihkulattialla ja oot niin kuin uskomattomissa sydänsuruissa ja elämä henkisesti tuntuu loppuneen, niin onko se silloin jo, onko siellä joku pieni käsikirjoittaja jo silloin menossa vai onko se niin kuin jälkikäteen, milloin se sitten niin kuin tuut siihen? Mä uskon, että toi on jälkikäteen ehdottomasti. Että silloin on oltu kyllä oikeasti pimeydessä. Kyllä. Vai, nyt kun miettii, vai onko siitä selvinnyt juuri sen takia,
Voisiko olla se? Mä nyt mietin ekan kerran, että voisiko siinä olla semmoinen takaraivossa semmoinen, että tästähän pitää kertoa. Niin. Noustaanpa täältä, koska tästä pitää kertoa. Toihan on ainakin hyvä tarina. Jos ei toi ole totta, niin toi on ainakin loistava tarina. Usein puhutaan siitä, tai Conan O'Brien sanoi jossain, että jokaisella, ei kun Conan O'Brienille sanottiin, anteeksi, tämä nyt menee ihan päin persettä tämä mun aloitus, mutta sanotaan usein, että kaikki koomikot on jollain tavalla niin kuin rikki, joka on musta vähän stereotyyppinen juttu ja vaikuttaa, ja kaikki koomikot ei selkeästi ole niin kuin rikki. Musta esimerkiksi Jerry Seinfeld ei vaikuta ja se aina puhuu siitä, hän on aika normaali lapsuus ja niin. bla bla bla. Mutta jollain tavalla, ja se huumori on sitten semmoinen tapa, niinku, että pärjää ja kestää sen. Niin se on musta mielenkiintoinen ajatus, että se tapahtuisi jo siinä kriisitilanteessa. Että sä oot siellä niinku ihan silleen, niinku, että mä en halua about enää elää ja ehkä sä et just niin sanonut, mutta että sä makaat siellä niinku aika lailla niin syvissä. Kyllä toi oli ihan oikein sanottu. Okei, kyllä, hyvä. Mä pelkäsin meneväni överiksi. Niin ja sitten joku semmoinen, ehkä jopa alitajuinen osa susta on jo silleen, niin kuin, että tämäkin tulee olemaan hauskaa. Ja se on sitten se semmoinen ihme valonpilkahdus, joka sitten niin kuin nostaa sut sieltä hissukseen. Ja jollain oudolla tasolla sä pystyt tietämään, että tästäkin mä tuun joskus kertomaan. Tämähän on semmoinen, mitä ihmiset sanoo, ja lapsille sanotaan, niin kuin, että me tullaan vielä nauramaan tällekin tilanteelle. Niin, tämä tuntuu kyllä. nyt ihan kauhealta. Joo, ja sitten toi olisi jopa vähän loogista niin kuin tähän omaan elämään. Että siinä olisi aina se, on mulla myös ollut semmoinen ehkä kyky justiin noista tosi pimeissä hetkeissä vähän nauraa niin kuin itselleen, että tämä on niin kuin elokuvakohtaus. Joo. Ehkä sekin sitten kuvaa sitä, että siellä on semmoinen, se pieni halu kertoa siitä, koska mä muistan semmoisen tilanteen sitten taas niin kuin hotellin, tämäkin on hotellin kylpyammeesta, jossa ei ole vettä. Ja sitten aina kylpyhuone. Joo, niin on, ja vodkapullo on. Niin jo. Ja niin mä muistan semmoisen tilanteen. Ja biisinkin, siinä oli Herra ylpeä joku kappale. Silloin se Hämähäkkimies kappale. Ja se soi siinä näin, ja sitten mä olin jotenkin todella synkissä vesissä, vaikka ei vettä ollutkaan siinä altaassa, niin silloin mä muistan, että mä aloin niinku käkättää itselle. Että toki niinku, mä olin tosi surullinen. Joo. Mutta mä muistan siinä, että siinä tuli semmoinen, niinku, että pystyi tarkastelemaan itsensä jotenkin ulkopuolelta ja katsoa, että sä yrität tehdä itsestäsi nyt niinku Hollywood niinku hahmoa, jolle käy vaan, näinhän se menee. Niin. Että mä oon nyt kiertänyt Suomea yksin täällä ja tehnyt rockia ja komiikkaa ja sitten nyt mä itken täällä. Että se oli jotenkin semmoinen... Niin, buu, voi minua. Niin. Joo, just niin. Että siinä kaiken paskan keskellä löytyi kuitenkin semmoinen pieni käkätys siihen, joka oli taas tosi pelastavaa. Ja toi on tosi kiinnostavaa itsekin terapiassa käyneenä, niin just kun puhutaan jostain semmoisesta niin kuin ahdistushetkestä ja tälleen, ja usein on silleen, että kun vaan kykenisi asettumaan itsensä ulkopuolelle vähäksi aikaa ja ole semmoinen havainnoiva minä, niin silloin pystyisi näkemään sen tilanteen, niin silloin ehkä pystyisi muistaa sen, että tämäkin on ohimenevä hetki. Tämä ei ole niin kuin sen enempää totta kuin mikään muukaan. Että nyt on tämmöinen vaihe, että tapahtuu näin. Nyt sä ajattelet just noin. Mistäköhän se johtuu, että musta nyt just tuntuu tältä. Tosi masentuneena se ei onnistu. Se ei onnistu se havainnoiva minä. Mutta toihan on just sitä, että sä oot siellä niin kuin syövereissä ja yhtäkkiä vähän niin kuin nouset siitä vähän yläpuolelle katsoa silleen, että Niin. mitä helvettiä. Niin just silleen, että mä nytkin näen sen. Niin, aivan. Mä en näe sitä, että mä oon siellä, vaan mä näen sen niin kuin näin päin. Kyllä. Mutta sen havainnoivan minän, niin sen pitää olla aika empaattinen ja semmoinen niin kuin kuitenkin, niin kuin, se on aika humoristinen selkeästi sulla just se havainnoiva minä. Se ei ole semmoinen tuomitseva kuitenkaan, koska sehän sitten nostaa sut sieltä ylös. Kyllä. Ja se on, mä oon mestari käymään ihan arjessa
niinku tilanteita läpi, mitkä ei vielä tapahdu. Ja että se päätyy tappeluun. Silleen niinku yksin. Kuinka paljon tää liittyy seinäjokelaisuuteen? En tiedä yhtään. Mutta siis se niinku se... Päätyy siis ihan niinku siis ihmiset... Ei vaan, anteeksi, väittelyyn. Mä olette tappeluun. Ei, kun mä tarkoitan sitä... Perun Seinäjoki-sana. Esimerkiksi parisuhteessa sillä tavalla, että toinen ei ole vielä tullut. Mutta sä käyt läpi sen, että kun hän tulee, niin sit se varmaan tarttuu tohon asiaan. Joo. Sitten mä vastaan siihen näin. Ja sitten jumalauta, kun se sanoo ton. Ja niin kuin näin. Ja mä menen sinne ihan päätyyn. Joo. Näin. Ja sitten toinen tulee sisälle ja se on moi. Se murenee se mun koko niinku, käsikirjoitus. Joo. Joka on tosi ristiriitainen siihen, että sitten kun se oikea ongelma tulee, niin mä oon niinku, hirveä tarve ratkaista se huumorin keinoin tai ja sillä, että niinku, nauretaan ja halataan. Mutta sä kykenet sitten, kun tulee se moi, niin sä kykenet sitten, niinku, että sitten se oikeasti murenee, koska niinhän voi käydä, mulle käy just helposti silleen, että se on tää pidä tunkkisvitsi, se on käytännössä se on toi. Niin muuten onkin kyllä. Että se on se, että pidä tunkishan on just toi. Joo, niin on. Että sitten tulee moi silleen, että vitut on! Niin sanoit pirteen! Niin, silleen, että en mä sanonut mitään. Niin, mutta olit sanomassa. Niin. Eikö sitä sanotaan ehkä katastrofoinniksi tavallaan, että mietitään aina niinku katastrofin kautta kaikki, mutta että sä pystyt kuitenkin niinku sitten... Joo, se räjähtää heti pois. Mä mietin vaan niinku nyt, mietin sitä ihan ensimmäistä kertaa, että minkähän takia se menee niin, että mä kaivan itselleni sitä semmoista, että tää varmaan menee näin. Mutta sitten mulla on hirveä tarve kuitenkin niinku saada se, mä oon myös hyvin mä en pysty jättämään asioita kesken. En väittelyä, en remonttia, en mitään. Kesken jättäminen periksi antamista ja periksi antaminen kauheeta. Ja sitä tarvitaan kyllä stand-upissa, sitä periksi antamattomuutta. Kyllä, olin tulemassa juuri siihen, että stand-upissa se on just sille, että sä et voi jättää sitä kesken. Eli sä jätit lauseen kesken ja mä täydensin se sun puolella. Oot sä nyt ihan rikki? en todellakaan, vaan stand-upissa juurikin niin, että se vitsihän on mentävä loppuun. Sä et voi jättää silleen, tää ei toiminut. Vaan sit sä alat kaivaa sitä niin kuin ammattitaitoa. Sä alat kaivaa kaiken, mitä sä oot ikinä kuullut, miettinyt ja kokeilet niin kauan, että sieltä saa jonkinlaisen reaktion ja sit sä voit mennä seuraavaan aiheeseen. Mutta niin kuin näillä kilometreillä sä et voi enää juttua lopettaa niin, että no tää nyt ei näköjään toiminut. Se ei vaan käy. Ei, ja silloin sä menetät sen yleisesti niin kuin saman tien. Joo, ja varsinkin minun lajissani on se, että kun ne on tarinoita, niin sä et voi antaa semmoista niinku kuvaa, että sulla on lappu täällä taskussa, jossa on ne jutut. Vaan se pitää olla yhtenäinen tarina. Ja silloin, jos sanot puolesvälissä sille, että tää ei oikein toiminut, niin ihmiset ymmärtää, että tää onkin niinku esitys. Ja se on silloin täysin eri asia, mitä ne on seurannut. Ja se on hämmentävää siinä sun pitkässä showssa, miten se tuntuukin siltä, että sä juttelet siinä ja välillä niin kuin tulee silleen, että milloinkohan sä jatkaa sitä juttua. Niin. Ja sitten taas, sit sä kerit sen jollain tavalla kasaan ja tälleen, niin että ai niin, koko ajan me ollaan ollut tässä jutussa, että tää on niinku tietoinen toi mutka. Tai että sulla on tullut sellainen fiilis siinä kesken kaiken, että tähän tarvitaan mutka. Koska sä selkeästi myös aistit sitä yleisöä ja niinku oot silleen, että mä tarviin nyt tonne jotain. Ja varmaan kokemuksen myötä voisi kuvitella just, että tulee sellainen olo, että nyt tarvitaan vähän lisämaustetta. Että nyt on vähän niinku kylmää. Joo. Että mä en meekään tuonne maaliin vielä noin äkkiä. Mun pitää pikkusen niinku kaivaa nyt sitä niinku poreilua tuolta. Sä puhut juuri siitä, mitä itse sanoit, mikä on sitä ammattitaitoa komiikassa. Just toi, että sä oot niinku valmis jopa murtamaan sen oman tarinan, joka oli täysin toimiva eilen. Niin sit sun pitää niinku just, että pitää joko pitkittää, nopeennuttaa tai mitä tahansa. Ihan sen mukaan, mitä nyt tänään tapahtuu. Ja se on yksi niinku lajin hienoimpia juttuja. Se on uskomatonta ja nyt mä haluaisin mennä konkretiaan sen verran, että sitten ajatellaan, että sulla on tapahtunut joku tila. Jos nyt käytetään tätä sun elämässä traagisinta hetkeä, se on musta hyvä puhua siitä koko tää juttu läpi. Niin sä oot maannut siellä suihkun lattialla todella huonossa fiiliksissä. Sitten ajan X jälkeen se rupeat kirjoittaa, eli yleensähän, eikö vaan, että ruvetaan kirjoittaa niinku uutta showta kokonaan. Eli sulla on edessä, että nyt tarvitaan puolitoista tuntia uutta materiaalia. Sitten on tyhjä sivu, että no niin, 1,5 tuntia uutta materiaalia, rundi lähestyy, kylmä hiki. Mutta sitten
okei, mä olin siellä suihkulattialla. Miten se prosessi niin kuin etenee? Millä tavalla sä lähdet niin kuin purkaa sitä? Tapahtuuko se paperilla vai tapahtuuko sun, mikä, niin kuin ihan konkreettisesti, että kun sä rupeat sitä niin kuin, että siinä oli jotain hauskaa, niin miten se tapahtuu? Miten se menee? Tämä voi olla vaikeakin kysymys ehkä, mutta... Vaikea, mutta sitähän on ihana purkaa itsellekin, miten se tapahtuu. Yleensä se menee sillä tavalla, että kun jos mä teen isoa kokonaisuutta, niin siellä on niinku semmoinen joku, no aloitus on niinku todella tärkeä asia, että minkä takia sä oot siellä. Joo. Ja sitten tulee niinku postit-lappuja, jotka on sitten näitä tarinoita, jotka on koskettanut mua. Joo. Tiedätkö sä jo siinä hetkessä, anteeksi mä keskityn, tiedätkö sä jo siinä hetkessä, että ne on hauskoja? Ei välttämättä. Just niin. Jopa yli puolet saattaa olla sille, että se on vaan tarina vielä. Just niin. Sitten sulla on tossa noin, että sä mietit tätä niinku tarinaa. Sitten sä katsot, tämän muuten voi yhdistää tohon ja se tekee sitä hauskan. Ja se yhdistys tekee, joka on sitten se kirjoitettu juttu, niin siihen tehdäänkin se vitsi. Ja just nämä tarinat on nyt tässä. Ja sitten se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mutta sinänsä mä mietin vaan asioita, jotka on tuntunut joltain. Just mutta mä en ajattele, että ne olisi hauskoja. Just niin. Joskus on sille, että naurattaa itsekin joku, mitä näkee tai kuulee. Niin, että se on jo huvittava se, että tämä on niin huvittava, että niin. tämä kerro, tästä tulee se juttu. Mutta just tuossa tapauksessa se on aivan niinku karmea tilanne, mutta se tuntuu ja sitten sä rupeat niinku pumppaa sinne sitä huumoria. Joo, ja sitten tuommoista, kun sä puhuit siitä, että se esitys menee näin. Niin se on musta hyvin tärkeää, että sinne tulee semmoisia todella ihmismäisiä, niin kuin voi sanoa niin kuin tarinassa aallonpohjia, mutta taas, jotka niin kuin koskettaa sitä niin kuin ihmistä, niin kuin mua. Ihan vaan senkin takia, että tämä pitää itsellekin olla mielenkiintoista. Niin pitää kertoa semmoisia asioita, jotka sulle on mielenkiintoisia. Jos kertoisi vain hauskoja, ja nyt ei saa ymmärtää väärin, stand-upia pitää tehdä kaikilla eri tavalla, mutta jos mä kertoisin vaan hauskoja juttuja, niin mä en saisi siitä itse semmoista polttoainetta, että mä jaksaisin mennä uudelleen kertomaan ne asiat. Pitää muistaa, että ne pitää kuitenkin toistaa kymmeniä, joskus satoja kertoja, samat tarinat. Mutta sehän tulee juuri siitä, miten ne jaksaa kertoa, on se, että, anteeksi mä menen pikkusen sivuraiteille. Ei haittaa. Mutta multa on monesti kysytty, jos joku on nähnyt uudelleen keikan, ja mä kerron tasan saman tarinan. Että miten sä saat sen niin kuin innon siihen uudelleen. Niin mä oon käyttänyt esimerkkiä, että ootko kalastanut koskaan? Tänhän voi kysyä siis tietynlaiselta ihmisiltä, mutta ootko kalastanut? Joo. Mikä on sun suurin kala? Ja saman tien, kun se alkaa kertomaan, sen ilme muuttuu, sen energia muuttuu ja se kuvailee sen tilanteen täysin eri lailla, miten se muuten on se ihminen. Että se oli niin kuin Kitkajoella oli kiinni semmoinen näin ja se kuvailee, kenen kanssa se oli. Mä sanoin, ton takia mä jaksan kertoa niitä. Sä kerrot nyt ehkä 1000 kertaa sun kalajuttua. Niin. Ja siihen tulee aina palo, koska sulla oli tunne. Just niin, se visualisoi, se näkee sen niin kuin samaan aikaan päässään, ja rupeaa se kala näkyy. Ja miten siellä. Ihanaa se oli. Joo, ja siinä rupeaa ne tuoksut tulee. Ja menee kylmät väreet, kun sä nostat sen kalan sieltä, ja se ei pitänyt olla mahdollista. Niin ethän sä väsy semmoiseen. Just näin. Vaan sä haluat vaan kertoa, aina on uusia ihmisiä, niin sä haluat kertoa aina uudelle ihmiselle sen oman tarinan, joka kosketti minua. Just näin. Eli itse asiassa voisi jopa ajatella, että sun stand-upi onkin just sellainen, niin kuin, perustuu myös sellaiseen niin kuin tarinankerronnan perimään. Ehdottomasti. Niin kuin tosi paljon. Ehdottomasti. Enemmän kuin just semmoiseen niin kuin vaikka sketsihuumoriin tai johonkin muuhun huumorin lajiin. Kyllä. Niin mä oon aina ihan alusta asti ajatellutkin. Ja mä en ikinä, mä muistan kun tuli semmoinen, että koomikot alkoi niin kuin nauruja laskemaan. Miten hyvä koomikko saat, kuinka monta naurua sulle tulee. Sitten mä ajattelin, että perkele, mä en pärjää kyllä tässä maailmassa. Mutta sitten mä ajattelin, että no, on mä nyt ammattilaisena ollut kauemmin kuin ne, jotka niitä laskee. Eli pitää vaan olla niin kuin nöyrä siinä omassa lajissaan. Joo. Mutta mä en pysty, suoraan sanottuna mä en mieti niitä nauruja. Jenkeissä taitaa olla jopa, että LP, laughs per minute. Joo, kyllä, LP. Ja sitten tässä puhutaan just tuolla tavalla. Puhutaan LP. Kuinka monta LP tässä on? Mutta siis
Jokainen tavallaan, mutta mä en voisi miettiä, koska nyt kun me ollaan puhuttu, että ne koskettaa niin kuin sua, ne tarinat, ja ne on tärkeitä, niin siihen ei kuulu mun mielestä laskea naurua, vaan siihen kuuluu tunne. Joo. Mutta sen mä oon aina pitänyt tietenkin mielessä, että ihminen maksaa lipun, että se nauraa. Niin totta kai sen pitää lähteä sieltä sillä tavalla, että kyllä olipa hauska. Siitä se ei ole pois. Kun sä sitten rupeat, sä varmaan jossain vaiheessa postit-laput sitten muuttuu niinku tekstiksi. Kirjoitat sä niinku auki. Ei muutu. Eli se tapahtuu sitten sun päässä. Joo. Kun sä sitten päässä prosessoit sitä jonkinlaisena niinku hahmotelma, joku kaarihan siinä on pakko olla. Joo, se on tosi tärkeä. Niin, eli meneekö se kaari, onko sulla kuitenkin semmosia niinku, sä joudut varmaan, tai voisin kuvitella, että sä joudut miettimään, että tossa kohtaa olisi hyvä olla hauskuutta. Ehdottomasti. Joo. Pitää olla semmoisen ankkurikohta. Just näin. Ja myös silleen, että sulle tulee itselle rauha. Että ei mitään hätää, että on nyt tällaista, kohta tulee. Joo. Ja joo, se on juuri näin. Ja sitten se on semmoista niinku rytmittämistä. Joo. Ja sitten tämäkin vähän muuttuu. Joskushan se setti muuttuu täydellisesti, jos yleisö onkin vaikka kylmempi. Eli tila on kylmempi. Ei voi sanoa, että ihminen on kylmempi, mutta tilanne on kylmempi. Niin silloin sun saattaa olla, että sä siirräkin täältä pari hyvää juttua tuonne alkuun. Koska sieltä nyt on niin tärkeä tämä alku, että sen jälkeen me voidaan hetken aikaa olla. Just niin. Toi on todella mielenkiintoista. Ja toi on myös, tuossa pitää olla niinku tunnetasolla aika hereillä siinä niinku myös itse. Että jos ajatellaan, että esitys voi olla hyvin semmoinen, niinku, että se on niinku muuttumaton. Ja taas sitten palataan ehkä se ero just siihen teatterimaailmaan, että vähättelemättä teatteriesitysten erilaisuutta, mutta voisi kuvitella, että ne on suht samanlaisia keskenään ne teatteriesitykset, että siinä ei kuitenkaan, varsinkin jos se on kollektiivi, niin siinä ei periaatteessa sit seurata yleisön reaktiota ihan niin paljon, että se ei samalla tavalla elä. Niin tossahan sä pystyt niin kuin aistimaan read the room silleen, että hetkinen, nyt tämä seuraava juttu on niin pitkä ennen kuin se rupeaa naurattaa, että nyt mä menetän noin, jos mä jatkan tuohon noin. Ja sitten just tommosia, niin kuin, että järjestystä voi muuttaa tai rytmiä voi muuttaa. Niin toihan vaatii myös tämmöistä niin psykologista ymmärrystä aika paljon. Se on ihan totta, mutta toi on mun mielestä koko lajin mahtavin juttu. Just se. Ja sen takia jokainen keikka on koko ajan parempi. Tai siihen pitää tähdätä, koska sähän saa koko ajan enemmän tietoa. Sä opit koko ajan lisää ja mokaat koko ajan enemmän. Niin sitten se niin kuin, huomenna mä oon parempi. Ja sen takia tätä jaksaa tehdä. Tai sulla on pakko olla huomenna parempi, muuten tää loppuu. Ja se, että se niin kuin havainnoit kaikkea, niin silloin se, kun sä olit katsoa sitä soolaesitystä, niin siellähän se toimii niin kuin todella hyvin se, koska se on sun oma. Joo. Se on aivan eri asia tietenkin sitten, jos on 4 koomikkoa ja sulla on 15 minuuttia aikaa. Niin se on niin kuin esittäytyminen. Kyllä. Että ihmiset monesti niin kuin sitten laittaa, niin kuin, että kuka oli hyvä ja kuka oli huono. Ja niin se on. Joten sun pitää esittäytyä. Sun pitää olla sen illan paras. Joo. Piste. Sen takia, koska sitten ne tulee katsoa sen sun soolon. Just niin. Ja sillä tavalla tästä tehdään ammatti. Itse en näkisi, että se on ammatti. No totta kai, kun sä niitä klubia kierrät tarpeeksi, niin siitä tulee sulle ammatti. Mutta itselle se on ammatti siinä, että tekee noita sooloesityksiä. Joo. Ja se tehdään sillä, että sä menet käymään lyhyellä keikalla, näytät sun taidot. Mutta sillä ei ole mitään tekemistä senkaan, mitä sä oot sitten siinä showssa. Soolossa. Niin. Just niin. Se alkuvaihe, jossa ollaan just tolleen 4 tai 6 tai jossain niin klubillahan saattaa olla vaikka 15 jossain niin kuin, se kuulostaa kyllä todella armottomalta peliltä. Se on. Ja se vaatii kyllä sitten kans niinku henkisiä rahkeita varmaan tosi paljon. Et niitä tarinoita on hirveästi, jossa koomikko on niinku vuosikausia grindannut ennen kuin saa niinku, ja saa niinku todella tylyä palautetta. Ja joutuu niinku olemaan just se toka tai joku semmoinen, joka unohdetaan heti ja sitten se leveli nousee. Ja sitten, mä en tiedä, onko Suomessa sitä kulttuuria, mutta jossain tuolla niinku Jenkeissä just, että sitten että tehdään koko ilta ja koko ajan se kuuluisuus nousee ja sitten sinne tepastelee yhtäkkiä sattumalta joku Chris Rock paikalle. Mä voisin tulla vetää pienen setin ja tulee ja vetää 1,5 tuntia
jossa samalla esimerkiksi tiputetaan sitten 4 tyyppiä. Te ette muuten nyt vedäkään, Chris Rock käveli sisään, te ette vedä tänään ollenkaan. Ja sitten tulee sellainen niin mestaritason niin näyte, mutta myöskin semmoinen, millä pyyhitään sitten se, että tänään teillä ei ole mitään merkitystä, koska Chris Rock on tuolla. No, toi silleen... Se on ihan kauhea. Mä voin kuvitella. Suomessa ei ole tollasta. Joo, just niin. Meitä on liian vähän. Yksinkertaisesti. Joo, just niin. Et se menisi tohon. Ja Suomessa on... Suomessahan on jännää tällä hetkellä se, että jos on niin kuin monta koomikkoa illassa, niin monesti ne, jotka aloittaa, niin niille annetaan hyviä paikkoja, joka on täysin päinvastainen, mitä niin kuin laji vaatii. Niin. Oikeastaan. Ja nyt joku voi ymmärtää tätä väärin, mutta niin se vaan on. Sun pitää olla paskalla paikalla alussa, että sä opit ja sua vähän koulitaan. Mutta Suomi on niin kiva paikka, että sitten sut laitetaan niin kuin parhaimmille paikoille välittämään sen takia, että me halutaan säästää se ilta. Me mietitään kokonaisuutta. Just niin. Ja niin kuin tiedät, Amerikassa se ei mene näin. Sä et ikinä pääse, jos sä menet ilmoittautumaan, että laitetaan sut tohon noin, että joku lämmittelee sut. Ei, kun sä menet sinne sitten, kun porukka kävelee vasta sisään. Just niin. Ja tää on varmaan suurin muutos sen takia, meillä ei todellakaan tehtäisi tuommoista Chris Rock sisääntuloa. Tohon pitää vielä muuten sanoa, että siellähän on mahdollista myös se, että siellä on ilta menossa ja kaikki on hyvin ja Chris Rock tulee paikalle kokeilee uusia juttuja. Se on ihan paska. Joo. Että sitten se on sellainen, sori, pilasin teidän illan lähtee pois. Niin, niin sekin on mielenkiintoista. Se on tosi mielenkiintoista. Se kertoo tietenkin, että se kulttuuri on siellä niin syvässä. Plus, että siihen kulttuuriin liittyy just se, että se, että menee huonosti, niin se ei tarkoita sitä, että yleisö on niinku samalla tavalla niinku pettynyt. Että nyt olipa ärsyttävää olla siellä, vaan että se osa kokemusta voi olla myös se, että nyt oli tosi huonoja koomikoita. Joo. Oli hauska ilta. Kyllä. Mä oon ollut semmoisessa Losissa semmoisessa illassa, joka oli niinku ihan siis todella huonoa komiikkaa. Mutta eihän kukaan siellä, okei, joku lähti pois. Niin. Joku lähti pois. Se oli niinku se juttu, mutta ei, semmoista se on. Siinä huomasi sen, että semmoista se on. Niin onko se niin, että onko Suomessa sitten silleen semmoinen ero, että tavallaan, että vähän niin kuin sanaton sopimus, että yleisökin vähän niin kuin silleen, että kuitenkin taputetaan kuitenkin kohteliaasti ja silleen, että ihan hyvin se kuitenkin meni. Joku sellainen niin kuin, että niin, Suomessahan on todella kiltti yleisö. Niin. Anteeksi, kun mä tullut päälle, sun lauseen päälle, mutta Suomessa on erittäin kiltti yleisö. Just niin. Että kyllähän Jenkeissä, kyllä mä oon nähnyt semmoisia, että ihmiset on silleen, joo, seuraava, niin kuin, että me annettiin nyt sulle niin kuin arvosana tässä ja sä kuulet sen kyllä. Joo. Mutta ei Suomessahan ollaan todella kilttejä. Joo, ja mä olin kanssa niinku jossain, että niinku buuattiin pois lavalta. Joo. Ihan kylmästi. Se oli huono, mutta että niinku, mä olin vaan silleen, että mä kuiskaan niinku Maijalle silleen, että tämä on vähän huono. Ja sitten niinku tulee, boo, get out of there. Silloin, silleen, ei voi, sinne tulee paha mieli. Mutta sitten tajuu, että ai niin, noi kisaa, niinku, että noita on niinku satoja tuhansia tuolla. Niin, kyllä. Et jotta ne pärjää. Ja eikö siellä Apollo-teatterissa ole silleen, että niillä on semmoinen ihme keppi, jossa on semmoinen koukku, että ne vetää ne pois sieltä. Niin, kun ne buuataan, ne vetää ne pois sieltä niin kuin lavalta. Sitten on järkyttävä Kong Show, joka on Suomessa tehty monta kertaa tomaatteja festivaaleilla. Eli siis yhdellä on Kong, mä oon ollut itsekin asu siellä. Joo. Ja sitten silleen, että kun sulla tulee tunne, niin Kong ja pois. Ja mä muistan näin, kun siis mä olin tosi tyly, mutta mä olin sanonut kyllä, että jos sulla on niinku minuutteja aikaa esiintyä, niin älä kysy yleisöltä ensinnäkään mitään, ellei sulla ole aivan killeri vitsiä siinä. Joo. Niin sitten joku tuli lavalle silleen, moi, mitä sä teet ammatiksi? Pong! Kuinka paljon mä palaan siihen sun mielikuvituskässäriin, eli kun sun se postit-lappu rupeaa niin kun sitten niin kun prosessoitumaan, niin just puhuttiin, että sulla on minuutti aikaa ja sitten sulla on omassa shows 1,5 tuntia aikaa, niin tietenkin sä luot sen rakenteen, sulla on X määrä niitä postit-lappuja, niin kuinka paljon se elää sitten se, mä ajattelen sellaista tarinaa, että päätät sä, että tästä tulee lyhyempi, tästä tulee pidempi. Sullahan on myös semmoisia niin kuin lyhyempiä pätkiä, semmoisia, jotka vaikuttaa semmoisilta, että sä ajaudut niin kuin sivuraiteille, vaikka se on suunniteltu. Semmoinen minitarina tai joku semmoinen pieni anekdootti. Se on kuitenkin tavallaan, sulla on jonkinlainen strategia olemassa. Ja sitten on semmoisia varmaan, että tämä on niin iso story ja niin iso tunne, että tämä voi olla vaikka 10 minsa, niin kuin osa niistä onkin.
Ne on ihan niin postit, se on niinku tummemmalla kirjoitettu. Just niin. Ne on semmoisia isompia tarinoita. Ja myös niinku merkittävämpiä. Joo. Ja sitten pienimmäksi jää just semmoista niinku heilautukset, jotka naurattaa. Joo. Ja toi kannattaa lisätä tohon, koska toi on piru hauska tuossa kohtaa. Mutta ne on myös niinku silleen haaleammalla kirjoitettu. Sinnekin näkee muuten. Mä nyt itsekin hoksaan koko ajan kaikkea. Että siinäkin näkee, että mikä mulle on tärkeää. Joo. On ne niinku, että se tärkeät tarinat, noin mä saan niinku kerrottua tossa. Ja sitten on tietenkin hirveä merkitys on puoliajat, joka tekee sitä kans mielenkiintoista ja kivaa. Eli on periaatteessa 2 aloitusta ja lopetusta. Mm-hmm. Niin niillähän voi leikkiä tosi paljon lopetuksilla ja aloituksilla. Ja joskus joku kova koomikko on sanonut, että ihan sama mitä sä teet, kunhan aloitus ja lopetus on hyvä. Niin se pitää kyllä vähän paikkaansa. Niin, se pätee se aika moneenkin taidelajiin itse asiassa. Niin varmaan se on tärkeintä, kyllä. Joo, mutta sitten taas pitää muistaa, että se pitää olla tekijälle myös mielekästä, niin ehkä se ei ole ihan puuroa, vaan se, se keskiosa. Niinpä. Kuinka iso osa sä uskot itse, että sun niin kun siitä illasta on niin kuin improa? Ja improa voidaan nyt tarkoittaa tietenkin, siis tai improhan on mielenkiintoinen, että sulla on semmosia likkejä päässä. Niin. Sä osaat vetää ja se tulee just sen ammattitaidon takia. Sä tiedät kokemuksesta, että tämä tapa reagoida tähän on hauska. Tai että sä voit ottaa just jonkun yleisön tyypin silleen, että sua ei tainnut naurattaa ollenkaan tämä juttu. Niin sehän on muistaa aina hauskaa, kun sitten se kommentoi. Mutta sitten onko siellä myös semmoista ihan aitoa improa? Sitä semmoista niin kuin... On ja sehän on parasta. Joo. Nythän niin kuin mä luulen, että moni luulee, että stand-upissa se improvisaatio on niin kuin oikeasti, sehän ei ole improvisaatio, vaan se on niin kuin opeteltua improvisaatiota, joka on vähän, no mutta toisaalta teatteri-improvisaatiossa on niin kuin lainalaisuuksia vaan täynnä, jota sitten toistetaan. Ja musa-improvisaatio, ihan sama juttu, että aika harvoin se on semmoista tajunnanvirtaa. Joo, mutta siis parastahan on se improvisaatio, se tulee itsellekin yllätyksenä. Ja sitä mä viljelen sitten sinne. En niinkään paljon semmoisia, voisiko sanoa käytettyä improa. Joo. Ja se on niin kuin tietyllä tavalla oma lajinsa. Joo. Mutta sitten niin kuin mä yritän aina olla niin auki, että on mahdollista lisätä, mitä mieleen tulee. Ja se on itselle aivan mahtavaa. Varsinkin, kyllä mulle sitten joku ei usko, kun mä sanoin sen lava-asian, että ei, mä en ole ikinä puhunut tästä. Ja sitten vitsi, kun ei kynä ja paperi, jos ottaa ylös, kun ei huomenna taas muista. Ne on mahtavia hetkiä. Mutta tommonen impro, niin se on hyvin niin kuin, se on pieni osa. Joo. Jos viettää 1,5 tuntia aika paljon tekstiä, niin se on pieni osa tätä improa. Sitten semmoista niin kuin opeteltua improa, jos näin voi käyttää, niin sitten siitä on niin kuin joitain prosentteja. Joo. Mutta sitten siinä on semmoinen, että millä tavalla itse teen noita tarinoita on se, että mä kuitenkin pidän sen sillä tavalla, että mä en menisi sitä niinku kirjoittamalla läpi, vaan mä menen sen ajatuksella läpi. Ja silloin se kuulostaa vähän improlle, niin kuin moni kohta. Kyllä. Koska se muuttuu myös. Että mä oon sanonutkin, että käykää katsoa jos 2 kertaa mun keikka, niin mä lupaan, että se ei ole samanlainen. Silloin on eri kohtia, mille naurataan. Se on hämmästyttävä, ne on aika pitkiä ne sun tarinat. Ja ne kuulostaa silleen, että sä kerrot ne, mutta kyllä siinä niinku, tai ehkä se on niinku semmoinen analyytikko mussa, joka niinku miettii, että onhan tämä nyt aika tarkkaan suunniteltu. Pakkohan tämä ollut tarkkaan suunniteltu. Mutta se on mä oon nyt vähän hämmästynyt siitä, että sä et ole kirjoittanut niitä ikinä auki. Ei. Koska sitten mä tiedän, että on koomikoita, jotka miettii, ilmeisesti Jim Gaffigan esimerkiksi kirjoittaa kaiken auki ja pohtii sanakohtaisesti. Että se on myös sellaista niin kuin hyvin, hyvin tarkkaa. Joo. Että tolla mä saan impaktin vielä enemmän. Toi lause, sanajärjestys menee toisin, niin mä saan tämmöisen näin. Sehän on niin kuin ihan eri. Sitten tossa sulla on toi, niin kuin, sä luotat siihen. Voisiko se liittyä just siihen, mä tässäkin vaan niin kuin ääneen pohdin, että voiko se liittyä siihen, että kun sulla on niin vahva se oma tunne siinä mukana, niin sun on helppo kertoa se uudestaan ja uudestaan, ja sä itse asiassa puhuitkin siitä äsken. Ja siksi sä pystyt myös kertoa sen jotenkin loogisesti koko ajan, koska se aina kertoo susta itsestäsi, ja se on sulle täyttä totta. Joo. Sen takia mä sanon myös, että mä en tarvitse muistilappuja. Joo. Koska sehän on muisto. Ne ei tarvitse kirjoittaa muistiin. Sitten toki mua harmittaa, jos tulee niitä improkohtauksia, johon tulee tosi hyvä vitsi. Niin. Mua harmittaa, kun mä en ikinä muista niitä seuraavana päivänä. Niinpä. Mutta toisaalta mä oon miettinyt, että se on tää mun laji on tämmönen. Ja siitä tulee sen takia mielenkiintoisempaa mulle ja kuulijalle. Koska siinä kuitenkin paistaa vähän semmoinen, että
se kertoo nyt niin kuin itsestään tarinaa. Ja jos se olisi niin pitkiä tarinoita, no jos mä kirjoittaisin sen auki, niin sehän näyttäisi ihan kauhealle ensinnäkin. Niin. Se on varmaan yksi syy, minkä takia mä en kirjoita niitä. Mä ymmärrän tosi. Koska jos mä lukisin sen, niin mä olisin silleen bla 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 bla. Että miksi mä kerron tästä. Mutta kun se on tunne, niin sitten sitä mielellään kertoo. Mä ymmärrän sen ihan jo tässä tilanteessa. Mullakin on olevinaan noin muistiinpanot tossa noin, mutta ja mulla oli suunnitelmana, että mä kirjoitan vähän niin kuin auki nämä per jakso, että mulla on jonkinlainen käsitys tästä rakenteesta. Ja sitten mä kirjoitan tämmöisiä kysymyksiä kauheasti. Ja mä vaan huomaan, tämä on nyt 3, mikä me kuvataan, niin mä en halua katsoa tonne päin edes. Se katkaisee tunteen. Se katkaisee tunteen. Ja niin kuin sitten tässä tehdään semmoisia ratkaisuja ja sitten niin kuin tässä me luetaan niin kuin toisiamme ja katsotaan vähän ja sitten yhtäkkiä mä odotan, että okei, kohta mä sanon tän ja tän jutun. Sitten sä sanotkin jotain, mutta mä en voi enää sanoa nyt sitä äskeistä juttua, koska se ei enää liity tähän millään tavalla. Se on, mutta toi on just se, mitä mä äsken toi on se, mitä sä sama teet. Asia. Joo, kyllä. Sama asia, että sit tämmöistä se nyt on. Meni jo. Eikä voi tehdä sillä tavalla, että hei, tuli mieleen, muistatte kun mä puhuin siitä. Hei, mä tiedän, mä puhuin nyt niinku isästä nyt, mutta siinä ihan alussa, niin siihen piti vielä, siihen piti vielä lisätä tämmönen. Miksi kylpyammeessa ei ollut vettä? Ai miksi? Ei. Miksi sä olit tyhjässä kylpyammeessa? Se on se, mitä meidän katsojat haluaisi nyt kuulla erityisesti. Siellä ei olisi voinut olla niin kauaa. Totta, niin. Ei olisi voinut rypeä siellä. Niin, olisi tullut kylmä. Niin, vesikylmäinen kuitenkin. Kuitenkin niin kuin ajatellut. Kyllä. Mä menen nyt rypemään tonne, mutta mä en laita vettä, että mä voin ryötä kauemmin. Tuosta tulikin hyvä juttu, mutta itse asiassa. Kuinka pitkään sä pystyt pitämään ihmiset siinä jännitteessä ennen kuin sä päästät ne pälkähästä? Mä oon ollut joskus sellaisessa komedia-showssa tai kattonut jonkun tämmöisen niin kuin stand-up-keikan, missä se on niin kuin yllättävän piinaavan pitkä se pohjustus. Silleen, että alkaa vähän jo tuntua silleen, että... No mun mielestä tää justiin on sitä, että se ei ole koskaan sama, vaan joka ikinen ilta eri. Hyvä esimerkki siitä on eilinen keikka. Noniin. Pitää muistaa, että tämä on ammatti. Joo. Ja silloin tehdään vaan keikkoja joskus, että mä olin varuskunnassa keikalla. Ja jos sä mietit, että sulla on nyt niinku 320 jätkää, josta 3 on sitten niinku, 3 naista siellä oli. Joo. Niin ethän sä siellä rupea tarinoimaan. Et sä ala viemään niitä mihinkään maailmaan, että tunnettiloihin. Että tää on niinku mun maailma ja nähkää tää. Niinku vitut vaan. Silloin mennään vaan parhaita juttuja, niinku teke. Okei, mä kokeilin siinä, että tuleeko ne mukaan tähän. Ja kyllä nyt niinku tietyllä tavalla, mutta en mä siitä mitään saanut. Ja silloin loppu vaan niinku tykitetään. Et sitten niinku tässä justiin, ne on ihan erilaisia. Sinänsä meidän pitäisi tehdä 2 näitä. Se, mikä käsittelee sitä stand-upia, joka on klubit ja firmakeikat, ja se, mikä käsittelee soolo-esitystä. Koska se on ihan eri maailma. Että... Mä luulen, että sitä ei moni ihan tuo ajatelleeksikaan, että miten eri lähtökohdista, ja tämähän tulee meillä musapuolella sama, että firmakeikat on ihan oma juttunsa. Varuskuntakeikat on aivan oma juttunsa. Varuskuntakeikat silloin, kun on naisartistin bändissä, on aivan oma juttunsa. Se dynamiikka ylipäätänsä, mikä siellä varuskuntakeikalla on se, että siellä soitetaan Maijaa vaikka uransa huipulla siellä joskus niinku, ja on niinku kauhea suosio joka puolella. Sitten mennään varuskuntaan, siellä on 500 tai 1000 tyyppiä. Kaikki istuu tälleen paikoillaan. Joo. Näin. Koska on tapana. Koska on tapana ja koska mieletön sosiaalinen koodisto ja semmoinen myös, että mä en voi olla se, joka, että täällä ollaan tällainen. Ja mieti vielä komiikka tuohon. Just tätä mä mietin. Maijan keikalla mä muistan tosi hyvin semmoisen tilanteen, että sitten se niinku porukan alfa, se joku se semmoinen niinku todennäköisesti ollut lukiossa koripallojoukkojen kapteeni, se joka on niinku se kovin jätkä, ollut paras auto. Se nousee yhtäkkiä ilmaan tai nousee seisomaan kaverinsakaan ja rupeaa jotenkin juhlimaan. Ja 10 sekuntia, niin ne kaikki 500, että nyt meillä on lupa innostua. Kyllä. Ja mä voin kuvitella, että sit kun rupeat kertoa, että tiedättekö te minkälaista on olla 45-vuotias eronnut mies? Hä?
onko se 45? Mä ajattelin, että sä oot 65. Joo, se on kyllä, se on mielenkiintoista. Mutta taas tekee ammatista mielenkiintoisen. Joo. Pystyykö siellä keikoilla, pystytkö sä kuitenkin, tuleeko sinusta sanoa, että sä pystyt kuitenkin, koska toi tunteisiin vetoaminen on niin iso juttu. Se, se aina niin kuin, mä ajattelin, että sä luot just mieletöntä jännitettä ja sä käyt, niin sä teet ihmisille erilaisia oloja, välillä epämukavia, välillä myötähäpeätä sun kautta ja välillä taas semmoista niin kuin surumielisyyttä ja kaikki reflektoi. Niin, tai siis mä kysyn niin päin, että sulla on kuitenkin, se perustuu sun komiikka niin paljon siihen, niin onko just tilanteita, jolloin sä huomaat, niin kuin, että nyt, vai onko se sit sulla on niin kuin vaan repussa niin paljon semmoisia juttuja, että nyt mennäänkin ihan niin kuin. Sitten mennään niin. Joo. Toistettuihin juttuihin, jotka sitten tietyllä tavalla mulla ei ole vitsejä. Joo. Mutta niin, ei se sillä tavalla mitään haittaa. Kyllähän niissäkin on tarina. Mutta se on. Ei firmakeikalle oikein muutenkaan. Se on, firmakeikan lähtökohta on niin eri asia. Kun ihminen tulee katsomaan Niko Kivelää, niin sen haluaa, että mä onnistun. Firmakeikalla niillä on ihan sama, onnistunko mä. Niin se lähtökohtaisi ja energia on niin kuin täysin erilainen. Mutta sitten taas palkinto. Siitä, että firmakeikka onkin mahtava, niin palkintohan on iso. Se on tosi iso. Se on semmoinen ja se on semmoinen vähän erilainen se palkinto. Se on täysin erilainen ja mä oon sanonut, että mä tykkään firmakeikoista. Mä tykkään, koska siellä lähdetään nollasta. Ja sitten ruvetaan niinku kokeilemaan. Joo. Ja siihen ei oikein ole mun mielestä mitään semmoista kaavaa, miten firmakeikat tehdään. Ei. Vaan sitten sä rupeat niinku käyttämään kaiken osaamisen mä muistan, mulla on pakko, nyt mä pääsen kertomaan tämän. Kerro. Naurata meitä. Mä olin kotona, mä olin juonut champagnea kavereitten kanssa. Ja mun keikka, siis mulla on kalenterissa perjantai, lauantai keikat samalle tilaajalle. Ja mä oon torstaina sitten kotona, teen ruokaa, sauna on päällä, keikkamyyjä soittaa, missä sä oot? Mä oon tässä niinku, kummityttö on tässä ja aika makea ilta ja niinku tällä tavalla. Ja se sanoi, että joo, että sori, että hänen mokansa, että se keikka on nyt. Mä sanoin, että mitä tarkoittaa nyt? Se alkoi nyt. Eli tämä tilaajakin soittaa siis samaan aikaan, kun mä en ole tullut, vaikka se keikka niinku alkaa. No sitten niinku sekunnin hän kysyi heti, että laitetaanko, niinku, että perutaan. Sitten me maksetaan varmaan iso sakko ja kyllä. Onko tämä mahdollista? No mä tiesin, että matkaan menee taksilla puoli tuntia, niin mä sanoin, että soita sinne, 35 minuuttia mä oon paikalla. Mulla oli essu päällä ja samppanilla se kädessä. Ja mä menin paikalle ja nyt tullaan siihen, niin kun sä tunnet ne asiat läpi, siis koomikkona. Ja ei ole vitsikarttaa, johon näin. Mä menen lavalle ja mä kerron, mistä on kyse. Koska mä näen, mun sydämessä pitää kertoa, mistä on kyse. Ja se oli 100% virhe. Kertoa niille. Joo. Mä niin alkaa itkettää, koska mua harmittaa sen yleisön takia. Siis mä oikeasti itkettää, mä en tiedä minkä takia. Joo. Mutta se oli niin iso virhe, että vaikka mä luulen, että mä teen oikein, että mä sanoin, että mä myöhästyin, koska oli tämmöinen virhe ja mulla oli samppalaisen kädessä. Mä olin täysin rehellinen, koska mä ajattelin, että se on niin kuin hyvä. Niin ne kato, mä luulen, että se ongelma oli siinä, että se tuli niin nopeasti ja ne ei oikein tiedä, niin onko se niinku esitys vai mitä. Mä mokasin. Niin just, ne ei ole varautunut sun omaan keikkaan. Mä yritin olla mahdollisimman rehellinen ja mä mokasin. Niin mä en mennä päästä yli siitä. Mulla oli kaveri sillä katsomussa, joka oli sitten myös seuraavana päivänä. Ja se seuraava päivä keikkahan meni todella hyvin. Mä keskityin siihen kaikki peli ja keskityin siihen. Eri yleisö. Mutta se kaveri oli siellä. Se sanoi, että tämä oli kyllä mahtava keikka. Mä oon miettinyt, mikä sinne ekas keikas niin oli se ongelma. Mä sanoin, että älä sano mitään. Ja mä mietin, se on varmaan se, kun sä sanoit, että sä olit myöhässä. Mä sanoin, että ei, kun se ongelma on se, että mä en tiedä, että sitä vitun keikkaa on. Se oli se ongelma, mutta mä en saa ikinä kerrottua sitä niille sadoille ihmisille nyt enää. Että mun tekisi niin kuin Hesarin kanteen ottaa, että mä haluan selittää, mitä tapahtui. Mä kyllä selitin sen, mutta te ette ostanut sitä. Ja se oli virhe. Se oli tosi iso virhe. Ja sitten kun aina pitää miettiä, että mitä mä olisin tehnyt toisin. En mitään. Vaikka keikan tilaaja
keikan tilaajahan helpotti tätä niin, että mä lähdin sieltä ekalta keikalta, niin se oli silleen, älä sitten huomenna sanoa, että sä oot myöhässä. Sitten mä olin silleen, mutta kun en mä oon huomenna myöhässä. Huomenna tätä ei mokata. Ja silloin mä tajusin, että ei perkele, nyt se tuli Nenille ekan kerran se, että mä olin rehellinen. Mun ei olisi saanut olla rehellinen, mä olisin vaan esittää. Mutta mua harmittaa, koska mä oon aina voittanut rehellisyydellä. Just niin. Mut nyt mä hävisin. Ja sä sanoit alussa, että sä et niinku jätä kesken. Niin. Eli sä olit saanut päähän, että sun pitää kertoa niille ihmisille. Ja nyt mä annoin sitten vielä pereski ja kaikki meni niin kuin. Olisiko toi toiminut sun soolokeikalla? Jos Ehdottomasti. Niin just. Ehdottomasti. Siellä olisi ollut vähän hermostunut yleisö odottamassa sua silleen, että 35 minuuttia piti alkaa. Mutta sä olisit kertonut. Siitä olisi tullut hauskaa. Just näin. Tai kun me oltaisiin yhdessä naurettu, että vittu mikä idea lähtee edes keikalle, kun sulla on essu päällä ja samppelaisen kädessä. Kyllähän mä luulen, että jos ihmiset niin näkee sen, tää on absurdi, että sä oot siinä. Sitten olisi voinut siitä lähteä ihan johonkin raiteille, teeksi? Ja viedä se oma tarina sitä kautta. Mutta mä tein virheen, kun mä tein sen semmoiseen niin messuyleisöön, joka seisoo. Ja vielä silleen, että mä koko ajan katson kellosta, mulla ei enää kuin 20 minuuttia aikaa. Niin mutta sä et tekisi toisin sitä. No kun mä en näe, niin kuin, koska se ei keske. Mä en saa jättää enää keskeä. Ehkä senkään takia mä en tekisi sitä toisin. Että mulle on varsinkin silloin alussa sanottu monta kertaa, miten komiikkaa ei tehdä. Ja mä aina mietin, että no mä teen näin. Ja mä näytän, että se tulee toimia. Just niin. Ja yksi oli se, että pitää olla niin kuin vitsiä vitsin perään ja näin. Että se pitää mennä Sitten mä ajattelin, että ei, kun tää on esitys. Se on mielenkiintoisempaa, kun se on niin kuin semmoinen käsikirjoitukset on. Just niin. Ja nyt tosta tapahtumasta on tullut uusi sun juttu. Niin. Kiitos, että tulit vieraaksi. Menikö tää jo? Tää meni. Ei ole todellista. Kättä päällä. Tämä on ollut Mikko Kosonen ja osaajat. Käsikirjoitus ja konsepti Mikko Kosonen. Äänitys Julius Jansson ja Nino Laurenne Sonic Pump Studiot. Kuvaus Jari Mutikainen. Leikkaus, värimääritys ja äänen jälkityöt Janek Bachman. Kiitos hei!